by now. It's a really bad moment, I think. To me. It was in there for so long. Thank you.
mä kuin mitään millään. Olin aivan kiinnostunut, että se Hanna kanssa, niin se oli kyllä mä kerron oma tyttö. Seuraavaksi Lahden linja-autoasema, jos te jatkamme kello 15.35 tai mahdollisesti rahdikkosyttelyn jälkeen.